Meidän S-Pankin asiakaspalvelu palvelee meidän S-Pankin asiakkaita valtakunnallisesti ja meidän asiakaspalvelu hoitaa sekä arjen pankkiasioita että säästämisen, sijoittamisen ja rahoittamisen asioita. Pankin asiakaspalvelun lisäksi me kyllä hoidetaan myös sitten S-ryhmän asiakasomistajapalvelua. Meidän yhteistyö Quality Deskin kanssa keskittyy meidän valmentamisen ja valvonnan ja koulutusten lomakkeisiin ja siihen järjestelmän hyödyntämiseen. Tieto on yhdessä paikassa ja siitä sitten lähdetään aina yhdessä sopimaan seuraavia steppejä, eli minkälaista valmennusta tai koulutusta neuvoja esimerkiksi kaipaa. Quality Desk on tuonut meille ensinnäkin reaaliaikaista faktatietoa ja sen, että se on kaikkien hyödynnettävissä, eli se on järjestelmä, mikä on auttanut meitä paremmin toimimaan yhteistyössä keskenämme. Quality Desk mahdollistaa valmentavan johtamisen osalta tosi monia asioita. Quality Deskistä me nähdään helposti ja visuaalisesti valmennuksen kohteita, just niitä asioita, jotka vaikuttaa meillä siihen asiakaskohtaamiseen ja asiakaspalvelun laatuun ja siihen, että me onnistutaan jokaisen asiakkaan kanssa. Sieltä on helppo katsoa valmennuskohteita arkeen ja näkee selkeästi, että mitkä on niitä vahvuuksia, mitkä on sitten toisaalta sellaisia asioita, joita on hyvä sitten vielä tiimiläisen kanssa käydä läpi. Quality Desk on tosi helppokäyttöinen ja looginen käyttää ja se on neuvoille myös tosi helppo sisäistää, koska järjestelmä on suht yksinkertainen, mutta toimiva. Quality Desk auttaa saamaan sulle sen oman työnhallinnan tunteen, mikä parantaa sitä sun omassa työssä viihtyvyyttä, kun tiedät, että missä asioissa sun pitää kehittyä ja mitkä asiat sulla menee tosi hyvin. Yhteistyö on sujunut ihan loistavasti, eli he kyllä ymmärsivät, että mitä me kaivataan ja osasivat myös ehdottaa meille hyviä ratkaisuja siihen.